Tervetuloa Alpeilla ohjelmaan Hohköönikille viehättävään aitoon itävaltalaiseen kylään nimeltä Maria Alma. Täältä löytyy sinivalkoisia värejä. Suomalainen pariskunta pitää täällä viehättävää majataloa. Lisäksi erilaiset maajoukkueet käyvät täällä harjoittelemassa ja tämä on aito Marian Alma. Janne Haarla, Suomen alppihiihtomaajoukkueen päävalmentaja. Ei kai muuta. Se lähti joskus silloin pienempänä serkkupoikien mukaan, tuli lähettyä rinteeseen ja sille tielle jäi. Jossain vaiheessa hypättiin seuravalmennukseen ja sitten tuli kilpailukuviot mukaan. Ja sitten jatkettiin luonnollisesti, jotain menestystä tuli ja oli ihan mielenkiintoista touhua. Ja alppikoulu tuli sitten ajankohtaiseksi lukioikäisenä ja jatkoin sitten tuonne Tahko Alppilukioon. Ja sitten hengitettiin ja elettiin niin kuin urheilijaelämää jonkun aikaa ja jossain vaiheessa huomasin, että tämä ei välttämättä olekaan mun juttu ja sitten nousi ikään kuin tie pystyyn, mutta että ennen kaikkea tosi hieno, sai ikään kuin harrastuksesta ammatin ja paljon hienoja juttuja ja kokemuksia, että missään nimessä mitään ei jäänyt hampaankoloon ja nyt kun tätä hommaa katsoo täältä aidan toiselta puolelta, niin ei musta koskaan huippu-urheilijaksi olisi ollut. No Maria Almiin me muutettiin perheen kanssa tuossa toista vuotta sitten ja mikä meidät sai tänne muuttamaan, no ennen kaikkea mun työt on hyvin pitkälti hyvin Keski-Eurooppa orientoituneita ja me ollaan täällä pääsääntöisesti 12 kuukautta nykyisellään ja ennen kaikkea se reissaaminen, että sulla on aina lento Suomeen ja lento takaisin ja se reissaaminen teki siitä varmaan haastavampaa, että tässä nyt kuitenkin pääsee rauhoittumaan silloin tällöin ja näkee perhettä ja lapsia, niin se helpottaa elämää kummasti. No meillä Maria Almissa niin nämä rinteet on kuitenkin hyvin perheystävällisiä, mutta sitten taas toisaalta meillä on tuossa 2 kilometrin päässä on Hinterraitin Maajussi hiihtokeskus, joka sitten soveltuu täysin ammattilaiskäyttöön ja kaikki maajoukkueet jossain vaiheessa talven aikana harjoittelee siinä. Eli tässä on hyvin niin kuin laajalti, ei ole pitkä matka myöskään Zellamseen eikä Saalbahiin ja noin päin pois, mutta että ennen kaikkea lähin isompi hiihtoalue, toi Hohköönikki, niin se on hyvin perhekeskeinen ja ystävällinen, että siellä ei ole mitään pystyjyrkkiä, mäkiä ja rinnettä riittää hiihettäväksi, että taitaa olla 32 kilometriä, jossa kierrät sen koko Hohköönik-tuurin ja 10 000 metriä vertikaalia, että kyllä siinä päiväksi hiihettävää riittää ja ennen kaikkea mikä siinä on mukava, niin perheet pystyy mennä sinne kimpassa ja se on yhteistä tekemistä. Ohjelmayhteistyössä mukana